Hyvää iltaa, hyvät katselijat ja kuulijat. Kova myrsky lähenee, mutta se ei ulotu aivan Suomeen asti, vaan menee Suomen eteläpuolitse Baltian yli Venäjälle. Myrsky on nyt Norjassa ja se on iskemässä Ruotsin länsirannikolle. Tuulen nopeudet ovat kovia, parhaimmillaan 40 metriä sekunnissa, joka saattaa viedä katot mennessään. Ja suuri aallokko 11 metriä, mutta voi nousta jopa 25 metriin aallon korkeus. Tämän myrskyn nimi on Urd. Myrsky, ja se on jotain, joku norjankielinen sana. Ei olisi väliä Suomeen sen tulemisen, mutta tuulet nousee hiukan jonkun verran Etelä-Suomessa. Sanotaan nytten, olisiko nytten 15 metriä, 20 metriä sekunnissa voi tulla semmoinen tuuli. Eipä muuta.